Morjesta. No, joulupäivä. Eli nyt voi sanoa ihan virallisesti hyvää joulua. Täällä on ihan vihreätä. Eilen oli ihan lumista. Siinä illasta kun menin nukkumaan, niin oli vielä maa aivan lumessa. Ja aamusta kun heräsin, niin kaikki oli pois. Semmosta sattuu. Nyt mä lähden moikkaan mun mummuun. Ja katsotaan, jos mä saisin tälle kameralle joku. Paikka. Pysyis kai se siinä. No niin. Tullaan pientä ajeluvideoa tässä. Varmaan ensimmäistä kertaa. Tai ihan ensimmäistä, mutta ensimmäisiä kertoja meikäläisen kanavalla. Kun kuvaan ajaessa, niin tää nyt vaan toivoo, että tuo kamera pysyy tuossa. Paikoillaan. Uutta ja ihmeellistä. Mä en oo tottunut tämmöseen, että puhuisin ajaessani. Samalla pitäisi vähän se pystyä kahtomaan tuon kameran perään, että se pysyy paikoillaan. Silleesti. Tää on tämmöstä rivitalo kautta omakotitalo. Aluetta kun on kylä. Täällä ei ole ensimmäistäkään kerrostaloa. Tai oikeastaan on yksi. Sitäkään ei voi kerrostaloksi sanoa, koska siinä on asumuksia tasa yhdessä kerroksessa. Ja niitäkin on ehkä kaksi kappaletta. Tämmöstä tää on pienipiskuinen kylä. Mä ajelen ensimmäisenä sinne mummolle ja sitten mä voisin tehdä pienen tämmösen himankatourin tässä samalla. Jonka mä kyllä sitten nopeutan silleen. Silleen, että mennään nopeampaa kuin ritariassa. You know. Mitäs meillä on täällä? Pankki sanoo, että plus 5 astetta. Kello on 13.50. Tuossa näkyy äsken tapuuli. Ja tapuulin takaa on kirkko. Saatat ehkä nähdä, että nää, koska kamera on semmosessa asennossa, ettei sitä näy yhtään mitään. Mut joo, minäpäs menen nyt tonne mummolaan.
kotiin. Nyt on mummulla käyty ja perinteinen himanka-ajelu tehty. Niin. Toivottavasti siitä nyt näkee jotain, kun oli vähän pimmeitä, mutta jos ei näe, niin ei sille mitään voi. Mä laitan sen silti YouTubeen. Tai laitoin. Miten se nyt sanotaan? Pitää kuvailla itseensä täällä, koska se on edelleenkin tuntuu varsin epämiellyttävältä silleen, että on joitain ihmisiä kyttäämässä, että mitä vittua sä oikein hommaat. Mut joo, tässä nyt oli tämmöstä videoa. Saa nähdä, että saatan tehdä tänään ehkä vielä lisää. Ehkä, nimenomaan ehkä. Jos en tee, niin en tee. Mutta tämä nyt kuitenkin päättää tämän mun ajeluvideon joka tapauksessa. Tänään käyn vielä todennäköisesti yhden kaverin luona, jos sinne vaan saa mennä. Silleen sitten, mutta sen näkyy sitten, kun mä otan siihen vaan ensin yhteyksiä. Ja tälleen siitä mä nyt en rupea varmasti mitään kuvaamaan, mutta katsotaan, jos tulee jotain vlogin tynkää. Mummulta sai 5. Jes, siinä oli yksi joululahja muuten lisää. Että se on helvetin hieno homma. Silläkään ei oikein enää kovin häävisti mene. Mä vaan se 89-vuotias jo. Että ikä ruppee painamaan. Se oli kotonaan kaatunut ja löynyt päätään ja kaikkia. Ja sillä on vähän joka paikka rikki. Tavallaan. Mut ei siitä nyt tässä sen kummempia, että ei se auta mitään muuta sanoa taas kuin, että kiitos ja hyvästi.